Nyt mä kuvaan VV03 kanssa. Sano moi. Oi. No niin, mennään. Mennään vaan. Ja täällä oli joku häkkäri, se oli toi... Vittua. Sobainen. Täältä tulee jätkä. Tuolla... Jeket! Mä kyllä häviin tälle. Mä tapoin jo jätkän. Päälle. Ui. Mennään... Jollain Ui. käden OV-vovi. Mitä hemmettiä? Siis joku... Siellä on joku bovi. Mua jahtaa häkkeri. Varttipoo joku tollanen. On aika et. Se oli Älä. Mä tänne menin. Joku tollanen random ja... Jekets tuli. Vähän tää Jekets on outo päivä. Että me ollaan huono. Kuuloke poika. Noin. Tää teemme. Tää on joku random. Kikuri. Hei. Tänne tuli joku Jekets. Ainahan se tulee. Mitä vittua? No, nolla souppi sitten vedetään. Mä vedän jotain teemeen. Tää Ville 550, mä oon tiimannut sen kanssa, on oikeasti vitun paska. Kerran se openas, mutta mä olin silloin joku aloittelija. Sori. Älä mun. Sori. Mä vedän. Vanha tuttu. Se on C44 mo. Eiku kuka? Joona. Maka Ville. No voi vittu. Oi. Ounaaks tää sua? Onko mulla loppuu soppa? Okei, mullakin. Tuo niin. Ui. Nyt mä kyllä läpiin tällä. Tuo niin olla. Mistä vitus tää Joona? 4 S tuli. C44 mo. Mitä vittua? Oh. Eat. Mä vedin jätkän EZ alas. Ai. Aina joku tulee takaa. Mä tälle Jekets pärjää. Au, streiffil jätkä alas. Ui. Mä läpi. Mä näin. Mitä Jekets levii? Hui saatana. Mä en edes vittu. Kun mä hakkaan tää. Temeen 05. Onks toi 05? Mitä vittu? Kiva. Speedhacks. Ui. Toiko mua puvaa? No joo, yleensä. Miks täällä on joku hacks täällä jetseks? Vittu. Saa ylläpitäjä.
Mitäs? No, kiva hakkaa sit mut kilsan päähän ja tappaa. Sieltä kilsan päästä. Kilsan päästä. PvP ninjats. No joo, mä lähden ihan just nyt kokoon. Se pitää... Tuo Jeketse ei ole levinnyt vielä kerraakaan. Joo, refillaat sit kun juokset. Refillaa vaan silloin vittu. Vittu Tää tuntuu kuin ollaan ihan jonna. Vittu täällä aika paljon nuubei kyllä näitä. PvP ninjats. Mä vedän vielä 2. PvP ninjats. Moi. Joona menee. No, en mä enää jaksa refillaa. 4 HP. Strafe. Ei. Aika lähellä. Mitä? Jos trollaaja ei kestä aika kauan PvP ninjatsille, niin aika hyvin mä kestän sille rivillä sille. Joo, mut eiköhän tää video ollut tässä, mutta moro.